löytää. Tässä on pitjänne täältä. En tiedä yhtään mistä. Ja katsotaas mihinkä mä toppasin tällaisen kylään ja syön. Täällä oli yksi perhe pitää. Täällä on 2 tytärtä, isä ja äiti. Ja täällä on aika siistit systeemit. Täällä mennään lautalla järvelle syömään. Tytär lähti mukaan, tekee kaikki hutut tuossa. Hutut on mukana. Kattokaas tätä. Siinä on iskä. Tuolla on muutama muukin. Mä olen täällä vaan istutaan ja syödään täällä satanan kajakissa. Ja tässä on tytär. Siinä on apetta ja huttua. Ja tonne ollaan menossa. Ja siinä on moponavaimet. Ja se lykkää mua tuolla satanan jollalla menee. Tää on aika hieno. Maisemat on mahtavat, tosi komea. Tää on mun käsittääkseni tää on joki. Tää on vaan aika pirun iso tältä kohtaa. Hieno paikka. Kerta kaikkiaan hieno. Tässä kelpaa. Munat kuoritaan ja siinä vähän salaattia on tossa ja tossa on mulle vähän keittoa ja kyllä mennään. Se on tältä järviterveisin moro.